Eli minä olen Hanna Mikkola ja olen ihmissuhdetyön ammattilainen, sotkamolainen, perheäiti ja harrastelijataiteilija. Mä maalaan vesiluikuisilla öljyväreillä. Opiskelen myös tuossa aikuisten kansalaisopiston tällaisessa taidepiirissä taiteen perusopetuksen oppimäärää ja siellä kokeillaan monenlaisia tekniikoita ja muun muassa tämmöisestä linokaiverruksesta ihan tykkäsin, että sitä voisin tehdä myös enemmän. Mutta pääasiassa maalaan niillä öljyväreillä. Se tuntuu omalta jutulta. Esittävää taidetta, mutta myös semmoista abstraktimpaa tai puoliesittävää tykkään tehdä. No minähän on jo ihan sieltä lapsuudesta lähtien on tykännyt, kuvis oli aina minun lempiaine koulussa ja lapsena ja nuorena niin piirsin ja maalasin ahkerasti. Mutta näin aikuisiällä se jäi sitten pois ja kunnes sitten tuossa 3 vuotta sitten löysin taiteen maailman uudestaan, menin semmoiselle maalauskurssille ja siitä lähti sitten tämä harrastelijaura uudestaan käyntiin. Kuvataide on minulle oman sisäisen maailman tarkastelua, työhyvinvoinnin väline, keino uppoutua semmoiseen ihan omaan maailmaan, missä unohtuu oikeastaan sillä hetkellä kaikki muut asiat. Ja myöskin jonkunlainen väylä tämmöisen kauneuden ja estetiikan niin kuin ilmaisemiseen. Se on varmastikin hyvin suurelta osin oman tunneelämän käsittelyä. Se on ainakin nyt kun asiaa mietin, niin semmoinen, mistä saa paljon inspiraatiota. Eli mähän teen myöskin sitten, vaikkapa kun näen unia, mä näen unia aika paljon niiden pohjalta. Sitten myöskin saatan maalata ja sitten ihan siinä, että kun ihmisen elämä kun on vaihtelevaa ja monenlaisia vaiheita kuuluu ja siihen ja erilaisia oloja ja välillä on huonompi mieli ja välillä parempi mieli, niin siihen mä oon huomannut, että varsinkin semmoiseen niihin kielteisiin tunnetiloihin, niin se on erittäin hyvä semmoinen niiden tunteiden työstämisen muoto. Se on yksi asia, mikä siinä inspiroi. Ja sitten ihan jotenkin mä tykkään väreistä kovasti ja värien opiskelu ja värioppi kiinnostaa. Ja se inspiraatio tulee myös siitä, kun saa luoda jotain uutta. Ja vaikka löytää jotkut mukavat väriyhdistelmät, nämähän sopii hyvin yhteen ja näin, niin se on semmoinen, mikä siinä kyllä inspiroi. Mutta oikeastaan siis siinäkin ehkä se, mikä on se juttu, että minkälainen taideteos, olipa se maalaus tai joku muukin veistos tai mikä tahansa grafiikkaa tai näin, niin ehkä se, mikä on kiinnostava, niin on se, että jos se pysäyttää jollain tapaa, että se herättää tunteita tai tulee sellainen olo, että mikä tämä on. Tai että sitä pysähtyy niin miettimään, että tämähän voisi olla kertoa vaikka jostain konkreettisesta asiasta, mutta se voi olla samalla myöskin joku mielensisäinen asia. Niin semmoinen taide on minusta kiinnostavaa. Oikeastaan nimestä riippumatta, olipa se sitten joku isompi nimi tai sitten joku ihan harrastelija. No miksipä ei?
Kyllä, että lapsethan on luonnostaan taiteilijoita ja lapsilta, ehkä pieniltä lapsilta puuttuu vielä niin semmoinen itsekritiikki, että minun eräs maalauksen opettaja onkin sanonut, että kannattaa katsoa noita 5-vuotiaiden tekemiä taideteoksia ja ottaa niistä opiksi. Minulla on ollut tähän mennessä yksi oma näyttely täällä Sotkamossa. Tuossa on semmoinen kahvila kuin Sallinkulma, niin siellä pidin näyttelyn. Sitten on ollut, kun kuulun Kajaanin kuvataiteilijoihin, niin meidän yhdistyksellä oli tänä keväänä Kajaanissa näyttely, jossa oli minunkin työ esillä. Ja nyt parhaillaan on Kuhmotalossa näyttely. Ja siellä on myös minun 2 työtä esillä. Ja syksylle on tulossa sitten 2 omaa näyttelyä. Että kyllä. No mä ajattelisin, että tietenkin, no osin tietysti siitä nimestä, että miten tunnettu nimi on, tunnettu taiteilija, niin tietenkin siitä ja semmoisesta omaperäisestä otteesta, mikä siinä taiteessa on. Mutta sitten muuten ihan niistä, mitä siihen on kuluja mennyt kankaaseen ja väreihin ja näistäkin toki muodostuu se. Ja sitten mä ajattelen, että se hinta voi muodostua myöskin siitä työprosessista, että kuinka paljon siihen on ikään kuin, uhrannut aikaa ja energiaa, niin siitäkin voi muodostua hinta. Joo. Näistä tekijöistä tämä tulee nyt ensimmäisenä mieleen. Ehkä myöskin se sitten vielä, että miten tärkeä se on henkilökohtaisella tasolla. Eihän kaikki ole välttämättä myytävänä, koska ne on niin tärkeitä. Se varmaan riippuu siitä, että mitä sillä tavoittelee, että haluaako sitä näkyvyyttä. Että jos sitä näkyvyyttä haluaa, niin kyllähän se tätä päivää on se somessa oleminen, mutta sehän on jokaisen henkilökohtainen asia, että miten haluaa sitä taidetta tuoda esille. Sosiaalinen media on kyllä hyvä kanava siihen, mutta että voi myös pitää niin kuin näyttelyitä ja sitä kautta. Siitä saa ideoita, kun itsekin seuraan somessa joitakin taiteilijoita ja ihailen heidän töitään ja muuta, niin kyllähän siitä saa ideoita omaan taiteeseen. Että ehkä sanoisin kuitenkin, että tässä asiassa se on positiivisempi asia kuin joissain muissa. Kyllä. Se muuttuu ja se elää niin kuin sen mukana, kun ihminen muuttuu muutenkin. Ja mä oon joskus yrittänyt, kun on katsonut jonkun semmoisen taiteilijan työtä, jota on niin kuin ihaillut, että osaisinkohan mä tehdä jotakin samantyyppistä. Mutta se ei koskaan onnistu, koska se kädenjälki on sama kuin mitä itse persoonana ja ihmisenä on. Niin se ei siitä muutu, vaan jokaisella on se oma niin kuin semmoinen henkilökohtainen kädenjälki, mutta sitten se voi muuttua tietenkin sen myötä, kun opiskelee erilaisia tekniikoita tai oppii lisää siitä maalauksesta. Niin kuin mullakin on nytten oikeastaan, mä haluaisin tuoda liikettä enemmän noihin maalauksiin, sitä myötä totta kai se muuttuu. Ja sitten mä ajattelen, että esimerkiksi värimaailma voi muuttua ihan sen myötä, että mitä ihmisen elämässä muuten on meneillään. Että joissakin elämänvaiheissa jotkut värit voi puhutella enemmän kuin jossain toisissa. Tai voi mennä hillitympään suuntaan tai räväkämpään suuntaan tai sillä lailla, että sen ihmisen kehityksen myötä se kyllä muuttuu. Mutta silti siinä säilyy kuitenkin se oma tietty semmoinen kädenjälki. Parhaimmillaan varmaan kuvataide voi ihan kasvattaa ihmisenä. Tai yleensä niin kuin kaikki taide on semmoinen mielenterveyttä tukeva asia.